Siellä on matkailuautoja, jotka ovat niin pieniä, että sinun on poistuttava niistä vain muuttaaksesi mieltäsi, mutta ne, jotka näet tänään, ovat toiselta planeetalta. Vaikka nykyään vintage on trendi, nämä 8 mallia uhmasivat kaikkea insinöörilogiikkaa ja hyvää makua. Ne eivät olleet vain ajoneuvoja, ne olivat kokeellisia unelmia pyörillä, joita harva uskalsi ajaa. Varmista, että pääset ykköspaikalle, koska tuo muotoilu on niin outo, että se näyttää talolta, joka pakenee perustuksiaan. Mennäänpä. 8. numero, Ultra Van, Yhdysvallat, 60-luvulla. Kuvittele, että ajat valtatiellä 60-luvulla, katsot peruutuspeiliin ja näet jotain selittämätöntä. Pitkänomainen, pyöristetty, kiiltävä muoto, joka näyttää siivettömältä lentokoneen rungolta liukumassa liikenteen seassa. Se ei ole unta eikä hallusinaatio. Se on Ultra Van. David Peterson, nimisen ilmailuinsinöörin suunnittelema matkailuauto, rikkoi kaikki asuntovaunuteollisuuden vakiintuneet säännöt. Kun muut valmistajat asensivat puulaatikoita kuorma-auton alustalle, Ultravan käytti alumiinista monokokkirakennetta täsmälleen samalla tavalla kuin aikakauden lentokoneet. Perinteistä runkoa ei ollut, ei erillisiä pituussuuntaisia palkkeja. Kaikki oli yhtä kappaletta, kevyttä, kestävää ja absurdin futuristista. 22 jalkaa pitkänä, noin 7 metriä, se painoi vaivaiset 1100 kilogrammaa. Se on vähemmän kuin monet nykyiset sedanit. Sisällä oli täydellinen keittiö, kylpyhuone suihkulla, sänky 2 ja säilytystilaa. Se oli asuttava avaruuskapseli, toteutunut muotoiluunelma. Ongelma oli takana. Pitääkseen lattian tasaisena ja matalana, Peterson asensi Chevrolet Corvairista peräisin olevan takamoottorin, 6-sylinterisen ilmajäähdytteisen moottorin, joka hädin tuskin ylitti 100 hevosvoimaa. Tasaisella maalla, suorilla teillä, Ultravan toimi hyväksyttävästi. Mutta heti kun tuli ylämäki, heti kun tie alkoi nousta kohti vuoria, tilanne muuttui. Moottori alkoi menettää nopeutta vähitellen, aivan kuin se olisi taistellut juuri sitä ilmaa vastaan, joka teki siitä erityisen. Kuljettajat oppivat suunnittelemaan kaikki nousut tunteja etukäteen, ottamaan vauhtia, rukoilemaan, ettei mäki olisi liian pitkä. Kun Chevrolet lopetti Corvairin moottorin valmistuksen, projekti haavoittui kuolettavasti. He yrittivät sovittaa muuta mekaniikkaa, raskaampaa, tehokkaampaa, mutta alkuperäinen tasapaino ei ollut enää entisensä. Tuotanto hiipui hitaasti ja Ultravan päätyi katoamaan. Tänään se on kulttiesine, outo, tyylikäs ja aikaansa edellä. Lentokone, joka ei koskaan noussut ilmaan, mutta joka saa edelleen katsojansa unelmoimaan. 7. numero, Vixen 21 TD, Yhdysvallat, 80-luvulla. Jos 80-luku oli ylilyöntien vuosikymmen, joku unohti ilmoittaa siitä Vixen 21 TD:lle. Aikana, jolloin matkailuautot olivat valtavia, neliömäisiä ja polttoainejanoisia, ilmestyi tämä. Matala, tyyliteltävä, lähes aggressiivisella asennolla kuin absurdin pitkäksi venytetty urheiluauto. Se ei näyttänyt asuntovaunulta, se näytti toiselta planeetalta tulleelta muotoilukokeilulta. Tämän hulluuden takana oli Bill Collins, yksi insinööreistä, jotka olivat mukana suunnittelemassa DeLoreania, paluu tulevaisuuteen elokuvan autoa. Hänen visionsa oli yksinkertainen, mutta radikaali, luoda matkailuauto, jota voisi ajaa kuin eurooppalaista sedania. Ja hän todellakin onnistui siinä. Vixenillä oli tuulitunnelissa optimoitu lasikuitukori, erittäin matala painopiste takamoottorin ansiosta ja niin kompakti muotoilu, että se mahtui tavalliseen esikaupungin autotalliin, mikä oli ajattelematonta millekään muulle sen luokan ajoneuvolle. Mutta odottamattomin asia, joka sai kaikki hämmästymään, oli sen mekaanisessa sydämessä. BMW:n turbodieselmoottori, 6-sylinterinen, kytkettynä 5-vaihteiseen manuaalivaihteistoon. Kyllä, luit oikein, manuaalinen. Vaihteiden vaihtaminen 6 metriä pitkässä matkailuautossa ei ollut juuri sitä, mitä keskimääräinen 80-luvun ostaja odotti. Mutta tuon yhdistelmän ja sen pakkomielteisen aerodynamiikan ansiosta Vixen saattoi saavuttaa kulutuslukemia,
jotka olivat lähellä 30 mailia gallonaa kohden. Halvan bensiinin ja janoisten V8-moottoreiden vuosikymmenellä se oli lähes vallankumouksellista. Ongelmana oli, ettei markkina ollut valmis. Matkailuautojen ostajat halusivat automaattista mukavuutta, he halusivat laajoja oleskelutiloja, joissa liikkua, he halusivat tuntea olevansa kotona, eivät lentokoneen ohjaamossa. Vixenin matala katto pakotti nostamaan yhden osan hydraulisen järjestelmän avulla, jotta sisällä pystyi seisomaan, mitä monet pitivät tarpeettomana vaivana. Tulos oli karu. Yritys meni konkurssiin valmistettuaan alle 600 yksikköä. Liian edistynyt, liian erilainen, liian väärin ymmärretty aikaansa nähden. Tänään ne harvat Vixenit, jotka ovat säilyneet, ovat keräilijöiden himoitsemia, jotka arvostavat niiden harvinaisuutta ja historiaa. Koska Vixen 21 TD opetti meille jotain tärkeää, joskus tulevaisuus saapuu etuajassa, eikä kukaan tiedä, mitä sille pitäisi tehdä. 6. numero, Clark Cortez, Yhdysvallat, 60-luvulla. On yrityksiä, jotka keskittyvät trukkien valmistukseen, ja sitten on yrityksiä, jotka eräänä kauniina päivänä päättävät, että he voivat valmistaa myös asuntovaunuja, noin vain. Clark, yritys, joka tunnettiin nimenomaan teollisuustrukeistaan, päätti astua matkailuautojen maailmaan 60-luvulla, eikä se tehnyt sitä hienovaraisesti. Se teki sen aivan kuin se olisi rakentanut yhtä kuorma-ajoneuvoistaan. Teräksellä, paljolla teräksellä. Clark Cortez oli kirjaimellisesti tankki ikkunoilla. Sen sijaan, että olisivat asentaneet puulaatikon perinteiselle alustalle, kuten kaikki muut tekivät, Clarkin insinöörit valitsivat jotain radikaalia, täysin teräksisen unibody-rakenteen, ei hätäisesti pultattuja osia, ei puuta, joka turpoaa kosteudesta. Kaikki integroitu, hitsattu, vankka, teollinen. Ja yllättävintä, etuveto. Vuosikymmeniä ennen kuin se tuli yleiseksi vapaa-ajan ajoneuvoissa. Poistamalla takavedon nivelakselin he saavuttivat täysin tasaisen lattian. Cortezin sisällä pystyi kävelemään täysin mukavasti, ilman koholla olevia tunneleita tai epämukavia askelmia, mikä 60-luvulla oli tieteiskirjallisuutta. Se oli konseptiltaan loistava, mutta tuo lujuus kätki sisäänsä ilmeisen ongelman. Teräs teki siitä uskomattoman vankan, mutta myös absurdin raskaan. Lähes 3200 kiloa painavana alkuperäinen moottori, 318 kuutiotuuman Plymouth V8, pystyi hädin tuskin liikuttamaan sitä arvokkaasti. Valtatien opeuden saavuttaminen vaati kärsivällisyyttä, paljon kärsivällisyyttä ja anteliasta oikeaa jalkaa. Kiihdytykset olivat verkkaisia, ohitukset strategista suunnittelua, ja sitten oli hiljainen vihollinen, ruoste. Alueilla, joilla teillä käytettiin suolaa talvella, metalli alkoi heikentyä alhaalta päin. Se, mikä näytti tuhoutumattomalta, saattoi muuttua oranssiksi pölyksi vuosien saatossa, syöden alustaa ja koria säälimättä. Clark Cortez oli aikaansa edellä oleva teos, periaatteellinen julistus siitä, miten asiat pitäisi rakentaa, kestämään ikuisesti. Mutta paino ja korroosio olivat sen akilleen kantapää. Tänään ne harvat kunnostetut yksilöt ovat keräilykappaleita niille, jotka arvostavat sen lähes itsepäistä teollista suunnittelua. Koska Cortez ei pyytänyt anteeksi raskauttaan, se vaati kunnioitusta vankkuudellaan. 5. numero, Toyota Sunraider 4 kertaa. 4. Japani Yhdysvallat 80-luvulla. Kauan ennen kuin luksuskämpperit hallitsivat Instagramia, ennen kuin nelivetosprintereistä tuli jokaisen seikkailijan unelma, oli olemassa pieni, lähes tuhoutumaton soturi. Toyota Sunraider 4x4 ei ollut suurin, ei ylellisin eikä silmäänpistävin. Mutta se oli mahdollisesti yksi kyvykkäimmistä asfalttitien ulkopuolella koskaan rakennetuista ajoneuvoista. Pohjana oli Toyota Hiluxin legendaarinen alusta, se sama, jota Top Gear yritti tappaa tuloksetta vuosia myöhemmin. Tuolle tuhoutumattomalle alustalle valmistajat asensivat kahdesta pääosasta muotoillun lasikuitukorin. Ei puupaneeleita, jotka turpoavat sateessa, ei ikuisia vuotoja, jotka muuttavat sisätilat kosteuden kasvualustaksi. Se oli kompakti,
kestävä ja yllättävän ketterä teillä, joille muut vapaa-ajan ajoneuvot jäivät auttamatta jumiin. Se pystyi kiipeämään kallioisia polkuja, ylittämään puroja, kahlaamaan monimutkaisissa maastoissa ja saavuttamaan paikkoja, jotka näyttivät mahdottomilta matkailuautolle. Se näytti täydelliseltä tasapainolta seikkailun ja autonomian välillä, jokaisen matkailijan unelmalta, joka halusi päästä pois asfalttiteiltä luopumatta perusmukavuuksista. Kunnes ongelma alkoi ilmetä. Sunraiderin ensimmäiset mallit kantoivat liikaa painoa taka-akselilla, jota ei ollut suunniteltu sellaiseen rasitukseen. He käyttivät konseptia nimeltä full floating, joka näytti paripyöriltä, mutta ei tarjonnut 1 tonnin akselin todellista kestävyyttä. Täydessä lastissa, veden, tavaroiden, ruoan ja matkustajien kanssa rasitus oli äärimmäinen. Alkoi kiertää huolestuttavia tarinoita. Akseleita, jotka pettivät keskellä tietä, vaaratilanteita, joita kukaan ei halunnut kokea suurella nopeudella. Toyota, joka on aina ollut tosissaan vastuunsa kanssa, päätyi tekemään massiivisia takaisinkutsuja vaihtaakseen nuo komponentit vahvistettuihin versioihin. Se oli kova isku mallin maineelle, mutta japanilainen merkki teki oikein, tunnusti virheen ja korjasi sen. Korjauksen jälkeen Sunraider palautti maineensa ja tänään sitä pidetään klassisena overlanding-legendana, ajoneuvona, joka osoittaa, että jopa jättiläisillä voi olla savijalat, mutta myös sen, että rehellisyys ja oikea-aikaiset ratkaisut rakentavat legendoja. Ironista kyllä, se mikä lähes pilasi sen historian, päätyi tekemään siitä yhden etsityimmistä kämppereistä keräilijöiden keskuudessa ympäri maailmaa. Tähän asti olemme nähneet kiehtovia harvinaisuuksia, koneita, jotka olivat aikaansa edellä tai jotka asettivat innovaation järjen edelle. Mutta seuraavat 4 ovat toisella tasolla. Ne ovat niitä, jotka veivät idean asuntovaunusta alueille, joilla fysiikka, painovoima ja tasapaino lakkasivat olemasta prioriteetteja. Ja numero 1 ei ole vain outo. Se on luultavasti absurdi ja loistavan vaarallinen camper, joka on koskaan rullannut tiellä. Valmistaudu, sillä huimaus on vasta alkamassa. 4. numero. Chevrolet Blazer Chalet, Yhdysvallat 70-luvulla. Idea oli paperilla loistava, ottaa vankka ja suosittu nelivetoauto, kuten Chevrolet K5 Blazer, ja muuttaa se integroiduksi kämperiksi suoraan tehtaalta. Ei kotitekoisia sovituksia, ei hätäisiä puusepän töitä kotitalon autotallissa. Puhdas, ammattimainen ratkaisu, valmis käytettäväksi. Näin syntyi Blazer Chalet, yksi Chevroletin rohkeimmista vedoista 70-luvulla. Integraatio oli täydellinen. Etuohjaamo ja takana oleva asuintila olivat yhteydessä toisiinsa, mikä mahdollisti kuljettajan siirtymisen ratin takaa keittiöön nousematta ulos ajoneuvosta. Siunaus sateisina päivinä tai äärimmäisessä kylmyydessä. Sisällä oli tilaa ruoanlaittoon, syömiseen ja nukkumiseen 4 hengelle. Liesi, tiskiallas, kannettava jääkaappi, kaikki nelivetoisen Blazerin sisällä. Paperilla se oli seikkailijan unelma, perimmäinen työkalu niille, jotka halusivat päästä kaukaisiin paikkoihin luopumatta perusmukavuuksista. Mutta sitten fysiikka muistutti, että sillä oli jotain sanottavaa. Ongelma alkoi tuosta korkeasta lasikuitukatosta. Luodakseen asuintilaa takaosaan, suunnittelijoiden täytyi nostaa kattolinjaa merkittävästi. Tuo katto, yhdessä sitä tukevan rakenteen kanssa, lisäsi lähes 450 kiloa ajoneuvon korkeimpaan kohtaan. Yhtäkkiä Blazerin painopiste, joka ei muutenkaan ollut matala, muuttui julkiseksi viholliseksi numero 1. Päällystetyillä teillä Chalet käyttäytyi hyväksyttävästi, korkeille ajoneuvoille tyypillisellä heilahtelulla, mutta odotusten rajoissa. Ongelma ilmeni, kun asfaltti loppui. Kallioisilla teillä, jyrkissä rinteissä, epätasaisessa maastossa, ajoneuvo alkoi tuntua oudolta. Kuljettajat huomasivat sivuttaiskallistuman jopa suoraan ajaessaan. Korkealle lisätty paino teki Blazerista heilurin kaltaisen, joka palautui hitaasti jokaisesta kuopasta ja epätasaisuudesta. Takajousitus, joka oli suunniteltu paljon kevyemmälle ajoneuvolle, kärsi jatkuvan kuorman alla. Vaihteisto työskenteli rajoillaan ylämäissä.
ja siitä, minkä piti olla pysäyttämätön maastoauto, mahdottomien teiden tutkija, päätyi tuntumaan jatkuvasti epätasapainon rajalla olevalta kuin nuoralla tanssija, joka ei koskaan löydä oikeaa asentoa. Chevrolet valmisti noin 1780 yksikköä ennen kuin projekti katosi hiljaisuudessa, ilman suuria ilmoituksia tai jäähyväiskampanjoita. He yksinkertaisesti lopettivat sen valmistuksen. Tänään, juuri tuon harvinaisuuden ja hyödyllisyyden yhdistelmän vuoksi, Blazer Chalet voi saavuttaa yli 50 000 dollarin hintoja erikoishuutokaupoissa. Kunnioitettava summa ajoneuvosta, jota aikanaan kukaan ei oikein tiennyt miten luokitella. 3. numero. Volkswagen Beetle Superbugger, Yhdysvallat, 70-luvulla. Historiassa oli hetki, jolloin luovuus ja sääntelyn puute lyötiin yhteen tuottamaan asioita, jotka tänään tuntuvat meistä suorastaan absurdelta. Superbugger on täydellinen esimerkki. Joku jossain päin Kaliforniaa katsoi pientä Volkswagen Beetleä, legendaarista kuplaa, ja ajatteli, tuonne mahtuu talo. Ei telttaa katolle, ei peräkärryä perään. Talo. Kirjaimellisesti. Idea oli konseptiltaan yksinkertainen, mutta toteutukseltaan pelottava. Leikata Beetle heti etuistuinten takaa, poistaa alkuperäinen takaosa ja asentaa jäljelle jäävän päälle puurakenne, joka näytti enemmän äärimmäiseltä nikkaroinnilta kuin vakavalta insinöörityöltä. Tulos oli jotain, jota voitiin kuvailla vain pieneksi mökiksi, joka oli naulattu alustalle, joka oli suunniteltu jollekin paljon vaatimattomammalle. Sisältä Superbugger tarjosi perusasiat. Pienen tiskialtaan, pienen retkikeittimen, tilaa nukkua 2 hengelle sikiöasennossa. Paperilla se kuulosti minimalistiselta unelmalta, van life-ilmiön perikuvalta vuosikymmeniä ennen kuin termi oli edes olemassa. Tiellä se oli aivan toinen tarina. Ongelma ei ollut itse ideassa, jossa oli oma viehätyksensä. Ongelma oli fysiikka, se ystävä, joka ilmestyy aina silloin, kun sitä vähiten tarvitset. Alkuperäinen Beetle, sen takana olevalla ilmajäähdytteisellä moottorilla, tuotti hädin tuskin noin 60 hevosvoimaa. Se riitti liikuttamaan pientä autoa ja sen matkustajia arvokkaasti, kunhan ei tullut liian jyrkkiä mäkiä. Mutta nyt tuon saman moottorin piti raahata puulaatikkoa, joka painoi useita satoja kiloja, ja mikä pahempaa, muutti kokonaisuuden valtavaksi purjeeksi aina kun sivutuuli puhalsi. 80 kilometrin tuntinopeuden ylittäminen tuntui kohtalon koettelemiselta, liian suuren pyytämiseltä moottorilta, jota ei koskaan suunniteltu sellaiseen tehtävään. Mutkista tuli uskon harjoituksia, heilumisen uhatessa kallistaa rakennetta enemmän kuin oli kohtuullista. Ja jarruttaminen jyrkissä alamäissä ei ollut mekaaninen toiminto, se oli uskon teko. Kirjaimellisesti piti rukoilla, että jarrut, ne samat, jotka pysäyttivät 800 kiloa painavan auton, pystyisivät hallitsemaan kokonaisuutta, joka tuplasi tuon painon. Silti vuonna 1975 Superbugger maksoi noin $6,000, mikä ei ollut vähäpätöinen summa tuohon aikaan, ja ihmiset ostivat sitä. Koska se edusti vapautta, mahdollisuutta matkustaa talo selässä, vaikka tuo talo olisi ollut epävakaa, hidas ja potentiaalisesti vaarallinen. Tänään, ironista kyllä, hyväkuntoinen Superbugger voi ylittää $40,000 rajan klassikkoajoneuvojen huutokaupoissa. Aika, tuo säälimätön tuomari, on muuttanut vaarallisen harvinaisuuden himoituksi keräilykappaleeksi. Ajoneuvo, joka taistelee polkupyörän ohittamisesta, on muuttunut halun kohteeksi. Historialla on huumorin tajua. 2. numero, Del Rey 3 Level, Yhdysvallat, 60-luvulla. Jos ajattelit, että camperin pitäisi olla kompakti ilmeisistä syistä, jos uskoit, että pickupin lavalle rakennettavalle asialle on olemassa looginen raja, Del Rey 3 Level tuli rikkoakseen kaikki nuo kaavat ja muutaman muunkin. Keskellä 60-lukua maailmassa, jossa kokeilu ei tuntenut rajoja, joku katsoi tavallisen lava-auton lavaa ja päätti, että sinne mahtui muutakin kuin pelkkä korotettu sänky tai teltta. Hän päätti rakentaa 3-kerroksisen talon.
Ja ei, se ei ole metafora, se on kirjaimellinen kuvaus. Aivan ylhäällä, kuljettajan ohjaamon päällä, lepoalue, jossa on tilaa 2 hengelle. Keskikerroksessa, alkuperäisen lavan korkeudella, oleskelutila istuimilla ja pienellä kokoon taitettavalla pöydällä, ruokailutila. Ja alaosassa, aivan maanpinnan yläpuolella, keittiö, josta on pääsy ulos. Se oli split-tyyppinen muotoilu, kuin useampi kerroksinen talo puristettuna kuorma-auton takaosaan, Babelin tornipyörillä. Visuaalisesti vaikutus oli kiistaton. Delray 3 Level herätti huomiota missä tahansa se ilmestyikin. Ihmiset pysähtyivät katsomaan, osoittamaan ja kysymään. Se oli julistus, tapa sanoa, minun taloni on suurempi kuin sinun, vaikka se onkin pyörillä. Arkkitehtonisesti se oli nerokas, jokaisen tason hyödyntäessä tilaa älykkäästi. Mutta fyysisesti se oli huolestuttava. Ongelma oli kuten aina, paino. Pelkästään camperin rakenne, joka oli rakennettu puusta ja lasikuidusta, painoi noin 1300 kilogrammaa. Se oli ilman vettä, ilman matkatavaroita, ilman yläkerran matkustajia. Kun kaikki lisättiin, monien aikakauden pikapien takajousitus alkoi pettää dramaattisesti. Ajoneuvon keula keveni menettäen kosketuksen tiehen. Etupyörät menettivät kuormitusta ja pitoa. Ohjauksesta tuli epätarkka, epämääräinen, aivan kuin kuorma-auto ei olisi tiennyt oikein, mihin suuntaan se halusi mennä. Kuvittele nyt ottavasi mutka 90 kilometrin tuntinopeudella painopisteen ollessa niin korkealla, että se tuntuu haluavan kallistua omasta päätöksestään. Kuvittele ohittavasi toinen ajoneuvo ja tuntevasi, kuinka sivutuuli painaa tuota kolmikerroksista seinää vasten. Jokaisesta puuskasta tuli varoitus, jokaisesta mutkasta rukous, jokaisesta jarrutuksesta riskien arviointiharjoitus. Delray 3 Level ei ollut vain suuri. Se oli suhteeton ajoneuvolle, joka sitä kantoi, ratkaisu etsimässä ongelmaa, jota kukaan ei ollut pyytänyt ratkaisemaan. Silti siitä tuli legendaarinen kappale. Tänään täydellisen ja hyväkuntoisen yksilön löytäminen on lähes mahdotonta, ja keräilijät maksavat yllättäviä summia pelkästään moduulista, tuosta kolmikerroksisesta rakenteesta, joka haastoi painovoiman ja kaikista odotuksista huolimatta selvisi kertoakseen tarinan. Numero 1. GMC Motorhome, Yhdysvallat, 70-luvulla. Kun General Motors, amerikkalainen jättiläinen, päätti astua matkailuautojen maailmaan 70-luvulla, se ei tehnyt sitä kopioimalla ketään muuta. Se ei ottanut olemassa olevaa kuorma-auton alustaa ja asentanut siihen laatikkoa. Ei. Se suunnitteli jotain aivan alusta alkaen. Ja tulos näytti suoraan sen ajan tieteiselokuvasta otetulta. GMC Motorhome ei muistuttanut mitään, mikä oli liikkunut tiellä aiemmin. Sen profiili oli matala, tyylikäs, pehmeillä linjoilla, jotka näyttivät tuulen muovaamilta. Sillä ei ollut perinteisten matkailuautojen neliömäistä ja kömpelöä muotoa. Se näytti maasukkulalta, avaruusalukselta, joka oli valmis kulkemaan Amerikan valtateitä. Sen käyttäytymisen avain oli alla, täysin omassa alustassa, jonka General Motors kehitti erityisesti tätä ajoneuvoa varten. Etuveto, jotain ennen näkemätöntä tämän kokoisessa ajoneuvossa noina vuosina. Erillisjousitus kaikissa 4 pyörässä, myös ehdoton harvinaisuus. Ja telitakapyörästö ilmajousituksella, joka mahdollisti korkeuden ja jäykkyyden säädön kuorman mukaan. Tulos oli yli 8 metriä pitkä ja 4500 kiloa painava matkailuauto, jota uskomattoman kyllä hallittiin vakaudella, jota yksikään kilpailija ei voinut vastata. Valtatiellä GMC pysyi vakaana, ilman perinteisille asuntovaunuille tyypillistä heilahtelua. Mutkissa se kulki yllättävällä tarkkuudella. Kuljettajat, jotka kokeilivat sellaista ensimmäistä kertaa, eivät voineet uskoa ajavansa jotain niin suurta. Monet asiantuntijat pitävät sitä tähän päivään asti parhaana ajettavuudeltaan koskaan tuotettuna matkailuautona. Mitä siis meni pieleen? Ajoitus, kaikki oli kiinni ajoituksesta. GMC Motorhomeen oli asennettu valtava 400
55 kuutiotuuman V8-moottori, 7,5 litran iskutilavuus, joka antoi yllin kyllä tehoa, mutta kulutti polttoainetta kuin huomista ei olisi. Halvan bensiinin aikana se ei ollut ongelma. Ongelmana oli se, että juuri kun malli alkoi vakiintua, kun myynti alkoi nousta, tuli vuoden 1973 öljykriisi. Yhtäkkiä huoltoasemilla oli loputtomia jonoja. Polttoaineen hinnat nousivat pilviin. Energiapaniikki valtasi maan, ja kukaan, ei kerta kaikkiaan kukaan, halunnut ajoneuvoa, joka saavutti hädin tuskin 80 mailia gallonaa kohden, noin 3–4 kilometriä litralla. Se ei ollut insinöörityön virhe, se ei ollut suunnitteluvirhe, se oli ulkoinen isku, täydellinen myrsky, jota yksikään valmistaja ei voinut ennustaa. GMC Motorhome oli liian hyvä huonoimpaan mahdolliseen hetkeen. Tuotanto jatkui vuoteen 1978 asti, jättäen jälkeensä lähes 13 000 valmistettua yksikköä, mutta vahinko oli jo tapahtunut. Mainis juoppona tarttui malliin kuin iilimato. Tänään GMC Motorhome on kuitenkin ehdoton ikoni. Kunnostetut ja modernisoidut yksilöt, joissa on tehokkaammat moottorit ja päivitetyt järjestelmät, ylittävät monet $100,000 rajan keräilijämarkkinoilla. Se on perimmäinen todiste siitä, että loistava muotoilu ja rohkea insinöörityö voivat selviytyä huonoimmastakin kontekstista. Siitä, että hyvät ideat, vaikka ne tulisivat väärään aikaan, löytävät lopulta paikkansa historiassa. Ja siksi rohkeutensa, neroutensa ja traagisen huonon tuurinsa vuoksi GMC Motorhome on kiistatta tämän listan absurdiuden kuningas. Lentokoneen rungosta Corvair-moottorilla, joka ei päässyt mäkiä ylös, aina pitkäksi venytettyyn urheiluautoon manuaalivaihteistolla, jota kukaan ei osannut arvostaa, ja lopulta kolmikerroksiseen torniin pick-upin päällä, joka haastoi painovoiman jokaisessa mutkassa. Kaikilla näillä ajoneuvoilla on jotain yhteistä, joku uskalsi ajatella toisin. Ne olivat rullaavia kokeiluja, hulluja ideoita, jotka joku otti piirustuspöydältä ja pani pyörille, vaikka kaikki muut ajattelivat heidän olevan hulluja. Jotkut epäonnistuivat surkeasti paino- tai painopisteongelmien vuoksi. Toiset muuttivat teollisuutta kenenkään huomaamatta sitä tuolloin. Ja useat olisivat tänään mahdottomia tyyppi hyväksyä turvallisuussyistä, joita ei ollut edes olemassa, kun ne rakennettiin. Mutta asuntovaunujen historia ei edisty vain järkevillä ja tylsillä suunnitelmilla. Se edistyy insinööreillä, jotka uskalsivat kysyä, entä jos laittaisimme toisen kerroksen? Unelmoijilla, jotka katsoivat kuplaa ja näkivät talon. Nerokkailla hulluilla, jotka allekirjoittivat piirustuksia, jotka kuka tahansa muu olisi repinyt. Yrityksillä, jotka vaaransivat kaiken idean vuoksi, vaikka hetki ei olisi ollut niille suotuisa.